Oh, fuck yeah! Tervetuloa taas tänne Fallout 4:n jännään maailmaan. Open. Mitäs se tuli? Kaikkea turhaa. Okei. Okay. Me nyt saatiin juttui. Ja tää on tonttu paska. Mitä? Okei. Okay. Lähetään. Täällä on ku hiton tämmönen rope. Alright. Nyt me lähdetään pois täältä. Jos mä niinku löydän itteni pois. Joo, tätä kautta päästään. Mahtava juttu. Noin. Ja näin. Voitais käydä korjaa meidän power armor. Missäs me olis lähi? No ei se mitään väliä, kun pystytään fast travella. No niin, no niin. Ei vitsi, täällä on päivä. Aika tämmönen sumunen päivä, mutta ei haittaa. Okei, mennäs tuot local mapis pois. Itse asiassa meidän pitää mennä tänne, kun meillä on tää vaan toi power armor hässäkkäsysteemi. Voit sama muuten katsoa, pystymme se yksi ase moda. Se radium pystyy, missä on ne ihme hullut bonukset. Otetaan sit toisessa pystyy ne modit pois ja pistetään ne siihen toiseen tykkiin. Sitten on varmaan rankka. Varmaan aika rankka pysyy. Täällä on porukka ihan kuin pipoi päässä olisi. Täältä on semmos... Paljon jengiä? 7. Okei, me puhuttu sänkyyn. Let's make some... Bets. Onks tämmösiä paritsänkyjä? Onks paritsänkyjä tähän? Miks sä oot menossa sinne sänkyjä luokse? He? Sulla on kuule ihanat sänkyt siellä tehtaalla. Lihatehtaalla. Noin, nyt meille riittää sängyt. Riittääks meille siis tota sapuska? 11. Vesili riittää, power riittää. Onks mun mitään, mitä mä pystyisin kasvattaa niinku sapuskaa? Hetkinen, mä voin tehdä nyt semmosia niinku... Tämmösiä. Scavenging station, ei? Tehän tämmönen johonkin. Tehän tähän näin. Joo. Voinko mä tehdä näitä enemmän kuin yhä? Jos mä teen pari näitä. Sitten mä niinku assignan jokaisen ohi omaa jäbä. Nää on varmaan se niinku... Hetkinen. Miten mä sain... Onks enteri? Joo, sä oot siin. Cool beans. Jäbä. Mennään tuon toiseen. Noin. Ja sit täällä on tää yksi hattupäinen heppu. Se voisi mennä tohon noin. Ja nyt lähette etsiä mulle kaiken sellaista romua. Alumiini lähinnä olisi ihan jees. Okei, mitäs nää toimii? Miksi sä hitsat sitä? No en mä tiedä. Okei. Okay. Jep, mä tiiän. Nyt Ara, korjata mun power armor. Tuosta mä craftia. Ai vitsi, riittäis mun kamat. Ai vitsi, näihinkin menee alumiini. No onneksi mun riittänyt. Exit. Mulla on HP kyllä vähis. Mitä hittoa? Oliko Adal muuten romu? Hei. Nope, mä oon jättänyt pois.
Ei, sulla on kyllä jotain paskaa asetta, mikä mä otan ne pois sit. Weapons. Noi saa olla Kryomain Flamer, Sniper Rifle. No ton Bladein kyllä vois heittää perseessä, ihan perseessä. Ja mulla on tämmönen tää. Mä huomaan ton normaalin, eiku hetkinen. Tässä on ihan helvetin huono damage. Eiks siinä toisessa ollut ihan törkeä damage, mikä mulla on? Joo, 66. Joo, siinäkin oli kaikki juttui. No ton repa voi heittää kyllä helvettiin, sillä ei tee yhtään mitään. Mites toi flamerkin jättää tänne? No miina ainakin voidaan jättää. Ja molotovit. No tänkin voisi jättää, mä käytän sitä. Totakin hyvin harmo tuo käytetty. Tota kyllä voisi käyttää, testaa vähän. Okei. Hei, täällä on tämmönen legi. Miksi Adal on? What? Okei. Okay. Miksi sulla on jotain korniita? No nyt se Ada on aika tyhjä, me ollaan aika täys. Transferataan tänne, jotta. Gatling Laser, Combat Rifle. Mä tyyliin ikinä en käytä tätä näin, voisi tiputtaa tuo pois. Gauss Rifle on ihan ok, sen kiva damage. Spray and Pray. Se on vähän tommonen siminen panoksi ihan helvetisti. Ja tää on muutenkin aika tommonen nuhapumppu. Jätetään se repa pois. Atomin Slega. No se on tommonen. Vähän hauskampi. Jätetään pois. Laser pistoli. No jätetään sekin pois. Kryomiina. Fatmania ei jätetä. Hardened Sniper Rifle. Sen vois kyllä scrappää. Ja noi vois scrappää. Totain scrappää. Jätetään noi pulssimmat. Tommoset. No toi jätetään tänne. No niin, craft. Elikkä se hiton... Ah toi. Tää piti scrappää. Toikin scrappa tämä, et siis mitä. Jos mä scrappaan, niin saanko mä noin hiton modit siitä? En vissi. Joo. Tää on tää Assault Rifle. Tässä on kaikennäköistä hullu modi. No, modifiedan tota noin, otan sit noin... ...modit pois. Nääkin vie sit kamaa. No onneksi se vie alumiini. Standardi. Siellä on shortstokki. Normal magazine. Siinä oli refleksisaitti. Noin. Nyt se on ihan normi. Ja sitten... No, joo. Modify. Automatic receiver. Mikäs mulla oli siinä toisessa? Eiks mulla tää? Juu, 84 damage. Tehän semmonen. Mitäs näillä oli väärä? Niinku ero. Superior range ja superior recoil. Ja tommonen. Full stokki. Tommonen vaan. Se piti tehdä. Magasini. Pitäisikö tää iso magasin? Tossa puuttuu alumiini, sitä pystyt tekemään. Inferior reload speed. Mitenköhän paljon nopeampi, tai siis isompi tai lipassa on? No on se kapoli isompi. Joku 3 kertaa isompi. Niinku tossa kuvassa ainakin. Ehkä mä venaan, että mä saan tommosen siihen tehtyä. Sit se hiton refleksi saitti tohon noin.
Noit muslei en tee, juu. Oliks mulla tää jotain, mitä pystyn scrappaa? No tää menee. Joo. Cool. Enter, exit. Nyt se on aikamoinen. Mitäs? Niin mulla on nyt hiton... Täällä näin. Ai niin, jotain se jalka tuota. Vois sen vaihtaa. Noin. Ja se on vähän niin kuin right leg. Toi pois toi tilalle. No miten mä pystyn korjata? Pitääks toi nyt tossa armorius korjaa? Ei. Miten mä pystyn korjata? Craft? Eiku nyt, joo täältä. Jes, ja nyt pystyn täältä näin ikuuttaa tämän. Kyllä! Nyt on kaikki taas hyvin. Heitetään toi jalka helvettiin. Toi korn. Vedet helvettiin. Viinit, noin. Misk. Jaha, mulla on chunkita. What? No. Noin, nyt lähdetään helvetti äkki pois. Ja voitais pistää se radiotykki, vaikka kolmosen. Se on niinku täällä inventaariossa ja tuolla weaponsissa ja se on niinku täällä jossain. Tossa ei. Missä se on? Tossa. Guuhun. Eikö pistää kakkosen? Noin. Yes. Okei, nyt meillä on kaikki aika hyvä mallilla. Voidaan lähteä tonne. Mihin me pitää mennä? Tonne noin. Tuon mä oon löytynyt, niin sieltä pääsee varmaan aika nopein. Cool. Meillä oli muuten yksi levelikin tullut tossa näkään. Pitää pistää se johonkin. Tiedät vaan mihinkään. Jokin big gunneihin. Vai eikö tuo varmaan rifle? Toi radium gun. Johonkin asejuttuihin se voisi pistää melkein. Aa, niin jo, tää on tää kohta. Okei. Okay. Eikä mihin suuntaan me pitää mennä? Tuonne. Let's go! Ja taas on yö. Erittäin siisti. Skipidipipadipapau. Oh no. Tuo on kuin jäbä tuo kato. Mä annetaan ton olla tossa. Tai toki varmaan jäbä ottaa tommonen örkki. Vois ampua sen. Kokeillaan tätä pyssyä. Vähän perseessä. Kyllä se vähän tekee damakea. Tuleeks yks tot mut kimppuu? Tuleehan se ihan Jeesus. Pistä yks nuke! Kohta. Älä vielä. Tää on ihan jees. Apuva. Kohta on taas. Miestat ihan paskana. Nähä. Hoida homma koti. Onhan mulle aapeet. Ne saa, että... Onhan adatas mennä paskaks. Jou! Mutta nyt vähän tärisee. Miks tää jetpack ei toimi? Ai niissä piti panna uudestaan tossa ilmassa. Cool. I'm here now. Minkä se jääpä hävis? Ai mä oon kuollut! Okei! Okay.
Okei. Ei riittänyt paperi. Vai kuoliks se yks kukko? Eiku tää on tämmönen. Joo, herätys. Wakey. Se nyt hävisi johonkin se örkki. Lähetän mennä. Mikäs kämpi tuolla? Ja katso. Pitääkö mun uida sinne? No uidaan sinne. Kuka on tää semmonen Bodomjärvi? Oh shit. Älkää tulko tänne vetestä. Onko se joku sirkus? Joo. Mitäs täältä löytyy? Kaikkea turhaa. Jossa oli helvetin selvän tavara? Täällä on. Aha, Aada vähän riehuu sen. Tuo pystyis nukkuu tuolla tentissä. Nähdään, Ada. Mä en mene pois. Kuollaanko me perille jo? Ei ihan vielä. Vaikka lähellä vaan. Miten pääsit mä tästä? Pitäis tosta puun päältä mennä? Vitsi, mä kyllä nukkuu sinne helvetin telttaan hetkeksi. Mä haluan yön pois. Kato, sieltä se tulee. Onko mun peräs joku jäbä? Siin se pöhisee. Onpa joku pyssy käteen. Onko mitään? Noin. Minä vähän sliippaan. Aha, en pysty puleroon. Mitä sä nyt riehut siellä? Vai tuleeko se yks tänne? Noniin! Siin se tuhisee vaan. Mitä sulta löytyy? Chest piece. No on taas semmonen. Nyt kuule. Onks tää paljon radiaatiota? No on tää aika paljon. Vai onks täällä edes? Minä tiedän. Red away. Mä pari semmoista steampackia. Miksi et on steampackia? No ehkä mä en pano oikein nappi. Eihän tää on radi. Ada, suojele mua. Mä menen nukkuun telttaan hetkeksi. Se on 11.28 PM. Eikö se niinku aika paljon? Jos mä nukun 9 tuntia, 10 tuntia. Wow. Siis se olisi aika hyvä. Paitsi kestääks sitä 5 tuntia, kun tää nukkuu. Nyt pitäisi olla aamu. Erittäin siistiä. Näkeekin jotain. Eikä ahista niin paljon. Kaikki on paljon mukavemmin. Aina kiva oli tässä teltan päällä, kun nukuin sen. Noni. Much better. Nyt niinku nähdään, mihin meiltä pitää mennä täältä. Tosta varmaan pääsee. Okei, tää on kuin tämmönen dokki. Täällä oli myös sitä vihollisia. Ei juma. Onneksi ne ei nähnyt mua vielä. Eipä. Men tänne. Hitto, tää on hyvä tää. Jetpack. Pystyy vaan hyppiä karkuun. Huh, täällä jotain. Red away. Zang! Ui vitsi, pääsin tän ihan katolle. Kun saisi tuolle Adalle vielä kaikkea sydä. Osunko mä siihen? Ota joku snipa. Onks mitään kivaa snipa? On se, mikä ampuu 2 paukkuu kerrallaan vissiin. Joo. Ah niin, tätäkin olisi voinut modaa. Vähän perseestä. Tää on melkein kuin Reba. Mitään damakea. Tää on taas plasma. Plasma rifle. No. Engage sä sitten.
Missä ne viholliset? Wii pow! Onks me tää koodit? Mikä sieltä tuli? Mä oon lurkkeri. Hetkinen. Onks ne tuolla vedessä? Tuolla, no. Hypätään sinne täällä kunnolla. Ai täällä on tämmönen juna. Juna! Mikä tää on? Laiva. Okei. Juustoa. Avaimet. No otan semmonen. Steambagy. En tarvi muuta. Jaha. Kevyt sota taas. Ei jumma, mikä toi on? Toi on tommonen mire, mine lurkki, mikä? Angler. No örkki perkki vaan sullekin. Mä lähden mene. Päätä sitten mene. Loppu AP. Skibidi pepo, skibidi pao. Sinne se meni piiloo. Hoplaa! Nice. Aada, mitä siellä tapahtuu? Olisiko mun kutossakin on? Ei tää ole tämmönen tyhmä pyssy. Tää on se haulikko, mutta potkasi ihan saatanasti. Kylläpä harmittaa. Ei vitsi, totta on yksi. Ammun tästä haulikon. Hanuri. Ei kyllä ota damakea yhtään. Mihin toi avain piti viedä? Voinko mä niinku itse räjäyttää sen joku mesta? Alright. No toi nyt on silleen niinku valmiin. Best left forgotten. Recover wind farm kill switch code. Mikä on se, mitä hittoa, joo. Okei, se on tuolla. Siellä on myös pari niitä rekkejä, mistä saa niitä juttuja. Mä en tonne. Mitäs se kello tikittää? Katsotaan nopea. Joo. Mennään tänne ja kipitellään sinne mestoille, niin katsotaan minkälainen meininki se on. Sitten pitää kyllä lötistä. Jotain semmoista. Jysäyttää. No jysäytellään tänään. Episode purkki. Tai jotain semmoista. Tuo oli vähän pettymys tuon harppuun. Ei ollut kovin semmonen tykki. Onko se tuolla päin se meidän mesta? Ei oo. On niinku tuolla. Joo. Mikäs tuo sit oli? Aa, siellä onko tommonen. Niin, nää on ne mitkä me saatiin silloin. Joo. Me nyt mennään tänne kuule. Ootsä messissä? Oho, se messissä. Mikä on tuo? Joku juttu. Ei vitsi, tää on jengi. Vois melkein jysättää nuken sinne. Aada voisi tähän jysättää nuken sinne. Ai vitsi, tää on aurinko. Hetki. Ei, miksi tää on nyt... Eikö niin, pistin kakkosen sen. Dippidippidippidi. Joo, ei tässä kyllä kovin hyvä ole tullut tässä pyssystä. Vähän kyllä tarvitsisi enemmän damagea. Okei, voisit kuolla. Kiitos. Pistä yksi nuke. Muu, älä enää pistä. Tonne päin me mennään. Mitä hittoa? Plumpsis. Onko mä ton tutkinut? Saanko tästä kun paikan? Käydä katsoa.
No ei ainakaan tossa. Mitäs tää tarvitaan? Täällä on jengi. Koule! No way! Eikö mitä? Niillä on semmonen ekskursio menossa täällä, niin sekoile. Ei oo aapet. Kaikki käy mun kimppu. Ada vois pistää nuke. No, sehän pisti semmosen. Kuka tää lampuu? Ei oo mun enää. Mitäs täällä on? Jep. Sehän on Borgi. Ei vitsi, täällä on ukko. Meni piilo. Rupesko jännittää? Ei vitsi, mä olisin ihan hyppäsin päälle. Se taas mennä ihan hilloks. Ei se ihan hirveen hilloks mennyt. Tossa on joku vihollinen. Ei saatana, miksi tämmönen? Näytä naamas. Hyppäsin jo päälle. Okei, nyt me ollaan varmaan aika lähellä kotiin. Onks tääkin jossain niinku hornan tuutissa? No, ehkä meidän tästä viemme. Mennään jostain vähän lähempää. Jaksa uida jotain viittä viikkoa. Okei, tässä on sale joku. Tuolla on joku. Tämmönen teltta. Okei, tästä mennään. Oh no, tää on nyt anglere. Onko se tossa? Wow. Ei, uusi miina. Bobby Bins. Kuusi lähellä me ollaan jo. Eikö hetkinen? Niin siis tuollahan se on skill switch. Mikä hitto tässä äsken oli? Misk. Map. Ai niin on. Aa, no joo. Toinen oli tuolla, toinen tossa. Okei. No noin pitää katsoa jossain vaiheessa. Kato! Aina vaan kelluu. Sinne se menee. Virran mukana. Ei se mennyt. Okidoki. Joo, hei, jätetään tää tähän näin. Jätetään tästä näin ensi jaksossa. Mennään tonne jonnekin. Ja sillä lailla. Ja Ada voi vissiin pistää vähän settiä taas. Tuo on mutta tommonen joku mesta tuolla. Cool. Se muuten ei näyttäisi kartalla. Se on niinku jossain tuolla. Katotaas toi jonne snipa sinne. Tuut sä nyt kimppuun sieltä. Aha, Ada tässä on kohdaksi. Onko suoraan tuolta noka edes todellista? Joo, on sinne tullut sota. Joo, ei siellä näy mitään tuolla. Cool. Salainen paikka. Oh my god, mikä helvetin mälli sieltä tuli. Juu, ei yhtään tää tolle. Noni, nyt jätetään tähän ja jatketaan ensi kerran lisää. Ja sillä. Alright, hei, kiitos taas kun olette mukana ja nähdään ensi jaksossa. Moro.